Moi! Tämän opetusfilmin aihe on pikasuodatus. Opetusfilmin tekijä Antti Ylänen. Filmiä ei saa luovuttaa edelleen ilman Antti Yläsen lupaa. Aihe on siis pikasuodatus. Nyt on esimerkki. Halutaan taulukosta suodattaa näkyviin H ja M alkuiset sukunimet. Tässä on taulukkoesimerkki. Pikasuodatuksen tulos on siis se, että taulukosta näkyvät vain H ja M alkuiset sukunimet. Lähdetään tekemään. Eli ensin valitaan yksi solu kirjoitetusta taulukosta. Sitten mennään tiedot välilehdelle. Siellä otetaan pikasuodatustoiminto käyttöön. Eli tiedot ja suodata. Saatiin pikasuodatuskolmiot näkyviin. Ja nyt halutaan suodattaa näkyviin H ja M alkuiset sukunimet, joten mennään sukunimikolmioon. Siellä valitaan tekstisuodattimet. Siellä on runsaasti mahdollisuuksia ja juuri tällä kertaa ehtomme on jonkun alkuista, H ja M alkuista. Valitaan alkaa. Alkaa merkillä tulee molempiin, eli kolmiosta klikataan ja valitaan alkaa merkillä myös alariville. Sitten kirjoitetaan sinne oikealle H. Kirjain K:lla ei ole väliä. Oikealle alas laitetaan M. Ja sitten kumpi se on, ja vai tai? Se on tai. Eli valitsen tai, sillä molemmilla ne ei voi alkaa, eli ja vaihtoehto ei toimi. OK, hyväksyntä. Ja nyt meillä on sitten lopputulos. Nähdään tuolta tietoriveistä, että osa tiedoista on piilossa. Ja sitten tuossa lopputuloksena on nyt tässä vaiheessa ilman lajittelua. Siellä on M ja H sekaisin. Tehdäänpäs tuolta pikalajittelun ja nähdään vielä varmistus. H ja M. Eli saatiin näkyviin H ja M alkuiset sukunimet. Ja nyt sitten, jos haluaisin kaikki alkuperäiset tiedot takaisin näkyviin, niin on sitten 3 vaihtoehtoa. Voin sukunimen suppilasta klikata kaikki takaisin. Voin klikata suodatus, jolloin tulee kaikki takaisin näkyviin. Ja kolmas vaihtoehto on, että tyhjennän pikasuodatusehdot, niin tulee kaikki näkyviin. Nyt tässä kyseisessä tilanteessa kaikki takaisin näkyviin. Nopein on vaikka nyt sitten tuo tyhjennä. Nyt on taas kaikki tiedot takaisin. Tässä oli lyhyt esimerkki pikasuodatuksesta. Kiitos.